Ciao ragazzi, olen Luca Platania, pizzarion perustaja. Tänään mä näytän teille, miten tehdään pennette, vodka e salmone, eli vodka lohipasta. Raaka-aineet, eli voita, salotti, sipuli, tomaattipyree, sitten vielä vähän kylmäsavulohi ja suola, pennepasta. Ja paljon paksukermaa, eli paljon paksukermaa, koska mun mielestä toimii tosi hyvin tässä reseptissä ja sitten se on niinku italialainen klassikko. Eli laitetaan vähän öljyä, vähän voita. Leikata noin 1,5 salotti sipuli. Eli paistetaan noin pari minuuttia. Heti kun tulee semmonen kultaväri, sit laitetaan vodka. Sitten kerma. Kylmäsavulohi. Noin lusikka, tomaatti. Pyydettä. Tästä tulee hieno ja perinteinen lohi pasta väri. Nyt kastike on valmis ja keitetään pennepasta. Noin ruokalusikka, suola ja noin 100 grammaa pennepasta. Eli pasta nyt on valmis. Tai ainakin nyt on tosi al dente. Eli on ollut keitetty noin 70%:llä. Eli se seuraava 30% tulee paistettu kastiken kanssa pannulla. Nyt on aika voimakas vääri, tosi kaunis. Vähän vettä. Mä tykkään tosi paljon, kun pasta on vielä vähän kova. Ja nyt syödään. Persilja toimii tosi hyvin tässä. Tässä on pennette, vodka e salmone. Buon appetito ragazzi. Grazie.